Minä olen siis Kaija Kiisling, mä tulen Turusta. Mä olen tässä joukkovoimassa ollut aktiivinen, edelleen Turun joukkovoima toimii säännöllisesti. Meillä on nytkin tällä viikolla taas torilla. Meidän toimintamuodoksi on vakiintunut sellainen, että me ollaan Turussa kauppatorilla lähes viikoittain teltan kanssa. Siellä on ihmiset oppineet tulemaan meidän luo ja löytämään ja mitä tapahtuu seuraavaksi, mihin nyt mennään. Ja se on ollut hyvin mielenkiintoista. Me ollaan jaettu siellä materiaalia, keskusteltu ihmisten kanssa, kerätty nimiä adresseihin ja kansalaisvetomuksiin ja taikka näihin aloitteisiin ja niin poispäin ja niin poispäin. Eli tämä on tämmöinen meille muodostunut tapa, kun täällä on tämä erinomainen opintotilaisuuksien järjestämisen vaihtoehto eri puolilla kaupunkia, suurissa kaupungissa, niin tietysti joka paikassa toimitaan vähän sen mukaan, kun on tarvetta. Mä olen taustaltani terveydenhuoltoalan ammattilainen ja tähän näin kätilöiden rooliin sanoisin, että se oli tosi kurja välistäveto, koska se ei ole ollut esimerkiksi Tehyn kanta ollenkaan, minkä jäseni Tehy tai kätilötkin ovat. Eli siinä tavallaan tämmöinen tosi epäreilu välistäveto, minkä kanssa taitamattomasti asiaa on viety nyt pieleen ja annettu tietyllä tavalla niin kuin laillisuus sellaisilla asioilla, joilla ei ole niin kuin työntekijöiden kannatusta oikealla tavalla. Tänään mun on määrä selvittää ensin jonkun verran sitä, minkälaisia seurauksia ja vaikutuksia näillä leikkauksilla eri tavoin on olemassa. Mä miettisin näitä asioita, mä totesin, että ehkä en sen tähden, että nykymaailmassa tulee jatkuvasti lukuja, numeroita, euroja, kaikkea. Mä en niihin pistä pääpainoa, vaan mä koitan niin kuin osoittaa tämän päälinjan ja nämä tämän jutun juonen tavallaan, miten meitä viedään tällä hetkellä mettää. Mitä kaikkea tapahtuu ja millaisilla eri tasoilla se tapahtuu. Ja tämän esityksen niin tavallaan niin kuin runko on sen kaltainen, että ensin katsotaan lyhkäisesti, mitä tapahtuu yhteiskunnan niin kuin koko maan tasolla, valtion budjetit ja niin poispäin. Mitä tapahtuu kuntatasolla? Ja miten se heijastuu sitten viimeisenä katsotaan, miten se vaikuttaa yksilölle, mitä se tekee meille itse kullekin. Eli mistä lähdetään purkamaan ja mihin se päätyy ja sitten mitä meidän pitää tehdä. Eli tämä on niinku tämän jutun tavallaan juoni, miten olen ajatellut lähestyneet kysymyksiä. Säästän teiltä hyvin pitkälti niin luvuilta. Jonkun verran on jotain konkreettista, mutta mä uskon niin, että niitä tulee tässä matkan varrella kysymyksiä ja asioita, joiden yhteydessä niitä lukuja voidaan katsoa. Mutta tarkoituksena tosiaan on, että me keskustellaan tai lähdetään niin enemmän periaatteellisesti tästä asiasta, koska nämä kysymykset monta kertaa jää ihmisiltä sen tähden hahmottumatta kokonaisuuksissa. Tulee koko aika sitä nippelitietoa, jota päivitetään. Ja niin kuin todettiin, että tänään hallitus sanoo yhtä, niin huomenna sieltä joku ministeri sanoo toista ja sitten taas 3.3. Ministeri Rehulaan, täällä on viitattu 2-3 kertaakin, olin mukana yksi niistä kolmesta, joka oli luovuttamassa tätä 15 555 allekirjoitusta sen eläkkeen saajien asumistuen leikkausta vastaan. Se ensimmäinen kerta yritettiin saada luovutettua ministerille jo heinäelokuun vaihteessa. Hanna Mäntylä ilmoitti, että ei käy, ei nyt sovi, että palataan asiaan joskus syksyllä. No, siinä vaiheessa meillä oli 6000 nimeä, todettiin, että okei, me otetaan aika lisää ja nyt me laitetaankin 10 000 nimeä. Parin kolmen päivän sisällä, kun oli tullut tieto, että ministeri ei ole takka vastaan eikä ole kiinnostunut kansalaisten mielipiteestä, niin siinä nimien keräyksessä tuli oikein hurja piikki, äkkiä nousi 7500, lähestys 8000. Sitten me oltiin jo hiljaa, kun muutama viikon sisällä tuli, sitten jo viikon parin sisällä oli yli 10000. Me ajattelimme, että no hyvä, 12000, että kaksinkertaistetaan se ääni, tai tämä allekirjoittajien määrä. Tuli 12000 nimeä niin suht vaivattomasti. Ja siinä vaiheessa me todettiin, että nyt emme asetetta tavoitteet enää ollenkaan. Nyt otetaan niin paljon nimiä vastaan, kun tulee. Sitten me saatiin aika lykkäisellä aikavaroituksella
kutsu siinä vaiheessa ei enää keskusteltu edes Hanna Mäntylän kanssa, koska sieltä ei mitään vastausta ja avustajilta ja ministeriöltä tullut. Sitten tämä ihminen, joka hoiti näitä yhteystietoja, niin sai Rehulan sihteerin kautta sovittua ajan ja silloin sitten uskaltautui Hanna Mäntyläkin paikan päälle, kun siinä oli toinen ministeri mukaan. Hän ilmeisesti pelkäsi kohdata tosiasioita yksinä. Ja täytyy sanoa, että se mitä Rehula siinä sanoi siinä adressin luovutustilaisuudessa, niin siinä jäi semmoisia asioita, että mun oli pakko tehdä 3 tarkkaa kysymystä täydennykseksi. Muun muassa yksi kysymys oli se, että kun tiedetään, että Suomi on saanut nyt puolen vuoden sisällä 3 kertaa jo huomautuksen Euroopan ihmisasioiden oikeuden sosiaaliasiain neuvostolta huomautuksen, että meidän maan sosiaaliturvan taso on aivan liian alhainen. Menee tasolle, jolla ei voi kohtuullisesti ajatella, että ihminen elää. Et nyt on 3 kertaa annettu, niin ministeri Rehula nyökytti koko ajan, että näin on. Mä kysyin, että onko nyt niin, että hallitus haluaa 4. muistutuksen, että jos te teette nämä leikkaukset ja ratkaisette nämä asiat, niin kuin suunnittelette, että te saatte 4. leikkauksen. Siinä vaiheessa niin kuin pysähty paikalleen ja eipä sitten enää nyökyttänyt päätänsä, että juu, että halutaan. Mutta eipä siihen niin kuin vastaus, se oli se... Slogani oli, että nyt miinusmerkillä mennään, että eipä meillä nyt tässä ole ja kyllä tässä nyt yritetään pehmentää tätä tilannetta. No katsotaan sitten myöhemmin, mitä ne pehmennykset tarkoittaa, palataan niihin. Mutta nämä vastaanotot ja tapaamiset ja keskustelut, niin 15 minuuttia vastauksiin väkisin niin sanotusti nappasin sen ajan. Hanna Mäntylä ei vastannut sanallakaan mihinkään, vaan katsotaan sitten, mitä tuleeko budjetista tulla ulos. Ei mitään. Siellä oli paikalla 2 televisiokanavaa, siellä oli 30 lehtien toimittajia, jotka olisi halunneet tentata ministereitä. Kummallakin kova kiire pois, kumpikaan ei halunnut antaa medialle julkisuuteen mitään tietoja. Eli tältä vaan suhtaudutaan. Siinä vaiheessa 15 000, yli 15 000 ihmisen mielipiteisiin pelkästään. No, kuvastaa tätä tilannetta myöskin se, että niissä allekirjoituksissa ei ollut pelkästään eläkeläisten nimiä. Siellä oli kaikenikäisten ihmisten nimiä. Ihan tarkoituksella korostettiin sitä, että tämä on meidän kaikkien yhteinen asia, koska jokaisella on vanhemmat tai isovanhemmat, jotka on siinä tilanteessa. Jokainen vanhenee itse ja niin poispäin. Eli muun muassa nämä eläkeläisiin kohdistuvat leikkaukset on läpäissyt periaatteella koko yhteiskuntaan kohdistuviin leikkauksiin. Ne ei ole pelkästään eläkeläisten kysymyksiä. Ja tämä on niin kuin se traaginen tilanne, mihin palataan tuo myöhemmin. Mutta nyt jos katsotaan tästä alkuun, niin Maija jo totesi tässä omassa puheenvuorossaan tai näkökulmassaan, että yksi hyvin suuri asia on se, että on kuntien valtionosuuksia jatkuvasti vuodesta toiseen leikattu. Jos johonkin paikkaan annetaan lisää, niin toisesta paikkaa otetaan 2 verroja pois. Tiedetään, että jo pitkän aikaa on kuntien talous ollut kuralla ja siellä on muun muassa sellaisia asioita kuin yhteisövero ja muuta, mitkä on otettu kunnilta oikeudet pois kokonaan ja Suomessa kuntien verotulot on sitä kautta myöskin huono, puhumattakaan siitä, että pitäisi valtion oikeasti niin kuin budjetistaan antaa. Ei se ole mitään kunta-apua, vaan se on osuus, mikä kerätään yhteiskuntaan ja mikä kuuluu kunnille sen vuoksi, että laki sanoo tietyt tehtävät kuntien tehtäviksi. Ja sen tähden katsotaan, että mihin kaikkiin se kuntien valtionosuuksien heikkeneminen vaikuttaa. Niin ensimmäisenä tietysti jatkuva lähipalvelujen alasajo. Se on kirjattuna ihan sinne hallitusohjelmaan, että yksityistetään, supistetaan ja tiivistetään ja kehitetään. Ja tämähän on kehittämistä kaikki. Kuristaminen on yhtäkin kehittämistä. Se on kehittämistä. Kysytään Sipilältä ja Rehulalta, niin sieltä tulee, että me kehitämme palveluja. Ei kysytä, mä pistän sille postia. Julkisten palvelujen ulkoistaminen ja yksityistäminen todella on rankkaa vauhtia etenemässä. Samanaikaisesti kun julkisten palvelujen rakenteita puretaan, niin esimerkiksi konkreettisesti kiinteistöjen yksityinen puoli rakentaa pilvin pimein päiväkoteja ja vanhusten hoivakoteja.
Turussakin parhaillaan toistakymmentä valmistumassa. Ja asumisoikeusasuntoja, missä on korkea vuokra, että Kelan rahat uppoo sinne. Sitten tulee tähän yksityistämiseen vielä, siinäkin on niinku erilaisia keinoja, miten yksityistetään. Et siirretään kokonaan ne palvelut sinne, taikka sitten kunta ostaa tietyn määrän hoitopaikkoja, tekee sopimuksen jonkun yksityisen laitoksen kanssa, missä on niin sanotusti omiin kovan rahan asiakkaan, mutta sitten on niitä, joiden osuuden kunta maksaa. Sitten on vielä yksi hyvä näppärä keino yksityistymistä, on nämä palvelusetelit. Ja se on yksi tapa, minkä kanssa köyhät ihmiset syrjäytetään, kun ei köyhien ihmisten oma vastuuosuuteen rahat riitä. Ja saman tien, kun me tiedetään, että nämä suunnitelmat menee entistä pitemmälle ja yksityisen sektorin tullessa niiden palvelujen tarjoajaksi, niin hinnat nousee kaiken aikaa. Joka tietää sitä, että kaikki ei enää pääse palvelujen piiriin, kaikki ei saa enää sitä apua, kun tarvii saada. Esimerkiksi kotihoito. Sen seurauksena, kun tämä eriarvoisuus kasvaa, niin hinnat nousee, niin eriarvoisuus kasvaa. Entistä selvemmin tulee huonosti pärjäävät, pienituloiset, ihan köyhät ihmiset, jotka sinnittelee näiden, jos nämä asumistukimuutokset menee niin kuin ne on nyt ennakoitu, niin sinne jää semmoinen jopa 300 euron tasolla elävien eläkeläisten määrä suunnilleen 40 000. Siis 300 pitää niin kuin selviytyä kuukauden, mutta siinä on kaikki lääkkeet ja ruuat ja kaikki. No, mutta tämä nyt on näin. Tämmöinen on suunniteltu ja pöytien vieressä päätetty. Se ei mene läpi. Niin, katsotaan. Siellä on parhaillaan lähetekeskustelu eduskunnassa näistä asioista ja palataan siihen, mitä meidän pitäisi voida tehdä. No, pienituloisten on totta kai vaikea päästä hoivapalvelujen piiriin, koska niiden hinta, kuukausihinta on merkataan tuhansissa euroissa. Siis tuhansien eurojen kuukausihinta, niin kenellä on semmoinen mahdollisuus, jos on takuueläke 7,5 euroa. Eli tämä on aina totaalinen katastrofi hyvin suurelle joukolle ihmisiä. Sen seurauksena, kun vanhainkotia lakkautettu vuosien ajan jo, ei pelkästään tämän hallituksen eikä edellisen hallituksen eikä sitä edellisen hallituksen aikana, vaan se on tosiaan 90-luvun lamasta asti on vähitellen ajettu kunnista niin sanotut vanhainkodit pois ja on tullut hyvin yleinen leima siihen, että laitos on huono, vanhainkoti on huono, se on laitos ja kamala paikka. Mä olen ollut itse vanhainkodissa jupparina töissä yli 6 vuotta. Ja mä sanoin, että vanhainkoti on just niin hyvä paikka, millaiseksi se halutaan tehdä. Vanhukset viihtyy, on olo turvallinen, asiat on järjestyksessä. Ja kun se on yhteiskunnan tuottamaa palvelua, niin taatusti me tiedetään, että siellä ei ole niitä välistävetäjiä. Siellä ei me veroparatiiseihin voitotu. Sen vuoksi minusta on sääli, että niin suuri osa valtaväestöä, siis meidän ihmisten joukossa on se mennyt läpi semmoinen aivopesu, että laitos on paha, laitos on paha, laitos on paha. Ei se, se laitos ei todellakaan paha. Mä tiedän tällä hetkellä lukemattomia, ehkä sanotaan lukuisia vanhuksia, jotka minkä toisin menisivät vanhainkotiin tai muuhun hoivapaikkaan, kun vaan pääsisi, ettei tarvitse peljätä sitä koton yksin asumista ja elämistä, mitä tapahtuu ja näkee melkein painajaiset, tuliko siellä ovi varmaan, onko se kukaan nyt tuleeko taas avainkäy, niin sitä porukkaa lappaa siellä niin poispäin. Eli se turvattomuus ja sellainen tietynlainen heitteelläolo tahtoo olla kotoa, ei kukaan tahdo kotoa pois. Niin mitä se tarkoittaa? Ihmisen liikuntakyky heikkenee, ehkä kuulo, näkö heikkenee, kontaktit muihin ihmisiin, niiden ylläpitäminen vaikeutuu. Entistä helpommin tapahtuu niin, että vanhus jää sinne neljän seinän sisään. Ei ne vanhukset tule tänne keskusteluun eikä opintopiireihin enää. Siis missä ne on kaikki ne vanhukset, joiden todella pitäisi löytää juttuseuraa ja olla kerran viikossa jossain edes muiden mukana ja edes kuunnella niistä asioista jutellaan ja juoda kupi kahvet yhdessä. On valtaisa määrä niitä vanhuksia, jotka ei enää edes uskalla haaveilla semmoisesta tilanteesta, vaan siellä kotona lappaa sitten sitä henkilökuntaa auttamassa, kun käy.
Ja tota, noin, niin kuin yksinäisyys pahenee näiden taloudellisten syiden, eli ei pysty kulkemaan. Ei ole rahaa hypätä autoihin, takseihin, ei saa vammaispalvelua varten niin paljon kuljetusapua tai ei ole oikeutettu edes siihen, niin poispäin. Erilaiset voimavarat kun heikkenee, niin se yksinäisyys kun syvenee, niin ihmisen pahoinvointi totta kai kärjistyy. Ja pahoinvointi on todella tuskallista, hankalaa, sietämätöntä silloin, kun ihminen niiden asioiden kanssa yksissä ja neljäsennissä on paino. Sen tähden moni vanhus on sanonut mullekin, kun mä oon tullut myöskin vanhusten neuvottelukunnan puheenjohtaja, ja just oli meillä tällä viikolla semmoinen tilaisuus tuolla Lehmusvalkunnan palvelukeskuksessa, meidän neuvottelukunnan 40-vuotistapahtuma. Siellä oli semmoinen 170 vanhusta paikalla. Ja sitten kun tilaisuuden virallinen ohjelma oli ohitte, niin siellä tuli ihmiset puhumaan ja kertoi just sitä, että kuinka paljon heilläkin on tuttuja ihmisiä, jotka ehdottomasti niin haluaisi tulla johonkin tämmöiseen paikkaan, missä on muitakin ihmisiä, missä on vähän ohjelma ja missä voi tehdä erilaisia asioita. Mutta kun on jonot pitkät, niin tänne, se on se Lehmusvalkamaan kaupungin ylläpitämä. Toki säätiöity, mutta kuitenkin kaupungin ylläpitämä. Et siellä ne niin veroparatiiseihin ne eurot. Mutta tämä yksinäisyyden lisääntyminen, niin se on tosi surullista. Ja niin kuin sanoin, niin silloin monta kertaa tilanne on sellainen, että ihminen ei välttämättä pysty puhelin käyttämään enää, ei ole enää niitä kontakteja omiin ikäihmisiin, jotka on ettei ole kuolleet pois, ehkä ei ole sitä sukua niin paljon ja niin poispäin. Ja just siellä meidän 40-vuotistapahtumatilaisuudessa, niin tämmöinen just eläköityn yliopistolehtori, joka on paljon näitä asioita tutkinut ja kouluttanut, niin hän luennossa muun muassa tuli ilmi se, että kun vanhusten itsemurhathan on lisääntyneet ihan todella paljon, niin että vanhusten itsemurhat kertoo myöskin todella suuresta hädästä sillä tavalla, että jos nuorten keskuudessa 100 nuorta yrittää itsemurhaa, niin niistä ehkä yksi onnistuja on ihan oikeasti tarkoitettu lopulliseksi teoksi. Ne kaikki muut on tietynlaisia avunhuutoja ja hädänhuutoja. Mutta vanhusten kohdalla, joka neljäs itsemurha toteutuu niin kuin tarkoitetulla tavalla. Eli vanhusten epätoivo on todella suurta, eikä haluta eikä jakseta enää nähdä tulevaisuutta niin, että kannattaa jaksaa yrittää sinnitellä. Ja tämä on tosi traagista. Tämä on tietynlaista niin kuin yhteiskunnan toteuttamaan eutanasiaa, mikä on kaikkea muuta kuin eutanasia. Se on asia erikseen, siihen me ei nyt tänään palata. Mutta tämä ei ole edes armomurha, vaan tämä on totaalinen paha tilanne. Nämä olivat niiden yhteiskunnan rahojen leikkausten seurausta sieltä noin yleisellä tasolla, mutta sitten kun tullaan kuntiin, niin mitä se on konkreettisesti vaikuttanut? Kunnissa väännetään nyt jo taas uudelleen budjetteja sen vuoksi, että tulee uudelleen ja uudelleen hallitukset uudet ohjelmuusleikkausten vuoksi. Tarkoittaa sitä, että koko aika supistetaan. Tulee maksuihin lisää korotuksia, suljetaan kirjastoja, suljetaan päiväkoteja ja niin poispäin. Hyvin tyypillinen on se, että nämä budjettien leikkaukset, ne kohdistuu sosiaali- ja terveystoimeen, vanhustenhuoltoon, päivähoitoon, esiopetuksen, koulutukseen, kaikkiin niihin tärkeimpiin asioihin, missä voi ajatella, että millä mitataan tämmöisten yhteiskunnan arvoja, minkälaisia arvoja pidetään tärkeänä, miten niin kuin tämmöinen humaani, inhimillinen ote ihmisten elämään, niin kuin, miten sitä tuetaan. No, terveysasemia suljetaan kaiken aikaa. Taikka sitten ne ulkoistetaan ja yksityistetään niin firmoille, jotka vievät ne voittonsa veroparatiiseihin. Kouluja kun lakkautetaan, koulumatkat pitenee. Mä olin viikonloppuna Sodankylässä näistä asioista puhumassa. Siellä tuli esille esimerkiksi Lokan alueella on yksi koulu lakkautettu, joka tietää sitä, että ala-asteen lapset kulkee mennen tullen jopa 100 kilometrin koulumatkoin kyydityksen. Ajatelkaa niiden pienten lasten päivän pituutta. Niiden täytyy 100 kilometriä istua autossa ja haetaan tuot kavereen kyytiä ja sitten sinne kouluun päästään. Siis nämä on semmoisia lakisääteisesti jo jopa
alkaa olla siinä hipoaraja, että sanotaan, kuinka paljon koulupäivä saisi edes matkoinen kestää, niin niistä tullaan jo niillä rajoille. Et viranomaiset on tehneet periaatteessa jopa laivastasi päätöksiä tämmöisen asian vuoksi. Tyypillistä on, että kirjastoja, jotka monta kertaa vanhuksia on semmoinen ihana tilanne, että sieltä saa maksuttomasti, sä voit hakea kirjoja, sä voit hakea musiikkia, käydä lukemassa sanomalehtiä, selailla kuvalehtiä. Se on semmoinen niin kuin kohtaamispaikka, ja tapahtuu monenlaista niin kuin täälläkin. Niin hyvin paljon kunnissa on, missä on useamman kirjastoon, niin lähikirjasto on suljettu, niiden aukioloaikoja on supistettu, niiden toimitilat on siirretty pienempiin tiloihin. Turussa esimerkiksi meillä oli aikanaan voimakkaasti kamppaili Pro-kirjastoliike kahden lakkautusohjelmalla olleen puolesta. Ja parin kertaa meillä oli yli 10 000 ihmisen adressit ja muuta, mutta se vaan meni niin, että vaikka oli kulttuuripääkaupunki sinä vuonna Turku, niin se ei heilauttanut. Kaksi kirjastoa nuijan popautuksella päätettiin lakkauttaa, ja sen jälkeen muun muassa yksi kirjasto siirrettiin nuorisotalon eteistiloihin, missä on palautuslaatikko ja sitten muutama hyllyllinen kirjoja. Siellä on kerran tai kaksi viikossa joku kirjastoihminen pari päivää, ja loppu edes nuorisotyöntekijät valvoivat, niin kirjat pysyisivät. Eli niin koko aika nämä menee heikommiksi ja huonommiksi. Semmoiset palvelut, ja esimerkiksi tiedetään kansainvälisellä tutkimuksella on osoitettu, että nimenomaan semmoisena aikana, kun ihmisillä menee huonosti, ihmiset voi pahoin, niin kirjastojen käyttö on sitä tärkeämpää. Niiden nousu, kirjastojen käyttö nousee ihan selvästi. Ihmiset hakee siellä tietoa ja hakevat lukemista ja seuraavat aikaansa. Mutta kun ne suljetaan, niin sekin on taas yksi kanava, minkä vuoksi se pahoinvointi tavallaan niin helpommin lisääntyy. Niin lainvastaisia päätöksiä tuo koulumaailman puolella, myöskin vammaispalvelulais on tietyt säädökset, joita kunnat aivan liian usein, tai ne eivät itse asiassa koskaan rikkoa, mutta tehdään laittomia päätöksiä vammaispalvelulain saajille. Yksi tyypillinen on just nämä kuljetuspalveluoikeudet ja niihin liittyvät nämä kortit tai kortteja, ne on minkä kanssa tilataan ja mikä oikeutta näihin vähennyksiin tai saamaan tämän vammaispalvelulain mukaisen. Ja se vammaispalvelulain mukainen oikeus on siitä erityinen, että se kuuluu sen vamman vuoksi ihmisellä subjektiivisena oikeutena. Jos sulla ei ole sitä vammaa sen kaltaista, niin sit sun oikeutesi tämmöiseen tuettuun matkaan riippuu siitä, millaiset tulot sulla on. Ja ne tulorajat on hirveän alhaalla, joka tarkoittaa sitä, että pientuloinen eläkeläinen yleensä puttoo sen ulkopuolella. Eli katsotaan, että se on sosiaalihuoltolain mukainen säädös. Ja nyt en tiedä ihan tarkkaan, ensi viikonloppuna olisi tilaisuus kuulla, jos pystyisi menemään, niin, niin nyt on uusi sosiaalihuoltolain säädökset ja sen käytännön sovellutuksiin, niin niistä olisi hyvä luentotiedos, mutta että miltä tavalla sen kohdalla olisi vammaispalvelun tai ylipäänsä vanhusten niin kuljetuspalveluihin tulee muutoksia, mutta mä pelkään pahaa, että ne ei parane. Todennäköisesti niitä supistetaan ja tiukennetaan entisestään. Viimeistäänkin sen vuoksi, että sanotaan, että pitää leikata, kun sitä rahaa ei ole. No, vanhustenhuollosta, jos puhutaan, niin entistä enemmän vanhuksia omaishoitajien paras. Ja sehän on ihan valtava määrä, minkä valtio säästää. Siinä puhutaan miljoonista euroista, minkä valtio säästää sillä, että esimerkiksi iäkäs puoliso hoitaa vielä iäkkäämpää puolisoa. Ja ei tarvita hoitopaikkoja. Nämä kotihoidossa olevat vanhukset ei ollenkaan saa esimerkiksi sen kaltaista apua, kun tarvittavat. Eli joka puolelle, mikä onkin, niin tullaan aina siihen saman tilanteeseen, että leikataan, ja se näkyy kaikilla arkielämän tasoilla. Se näkyy tosiaan niissä palveluissa hyvin monella tavalla, niin julkisen puolen palveluissa kuin sitten ihan vielä laajemmin myöskin näiden erilaisten Kelan tukien ja muiden osalta, eläkkeistä puhumattakaan. No, yksilötasolla, jos ajatellaan sitten ihan mitä siinä kohtaa meillä tapahtuu, niin ihmisten eriarvoisuus tosiaankin se kasvaa äärettömän paljon tämän köyhtymisen myötä. Tiedetään, että aikaisemmin eläkkeissä oli tämmöinen puoliväli-indeksi, miten se määräytyi,
sekä ansiotulojen hintatason mukaan. Sitten siitä tuli tämmöinen taitettu indeksi. Nyt se taitettu indeksi pudotettiin 0,39% ja kaiken huipuksi nyt tämä viimeinen päätös oli se, että se jäädytetään sillä tasolla 5 vuodeksi. Ja se on todella niin kuin rankka tilanne. Siihen liittyy sitten heti seuraavaksi tuo tieto, että viimeisen 10 vuoden aika vuodesta 2004 vuoteen 2014 on eläkkeiden ostoarvo pienentynyt yli 34%. Niiden niin kuin, reaaliarvon kehitys on noin paljon, mä sanoin väärin, ei ole pudonnut, vaan on jäänyt 34% jälkeen siitä tasosta, mitä ansiotulot on nousseet. Eli ansiotulot oli tuona aikana nousseet vähän yli 7% ja eläkkeiden reaaliarvo oli noussut ainoastaan 40% paikkeja. Siellä oli yli 30% käppiä, mikä tarkoittaa, että eläkeläisten asema jää koko aika huonommaksi ja huonommaksi ja huonommaksi. Ja nämä on ihan hyvin iso kysymys on siitä, Seppo Ruotsalainen tutkija näissä asioissa ja pistämätön spesialisti korostaa sitä aina, että yksi oleellinen ongelma on se, että me ei olla itse päättämässä. Eläkeläiset ei pääse siis niihin pöytiin keskustelemaan ja tekemään päätöksiä, missä päätetään eläkeläisten asioista. Siellä on työmarkkinajärjestöt ja työnantajat ja hallitus, mutta ei siellä ole eläkeläiset mukana. Vaikka hyvin monissa asioissa päätökset vaikuttaa myöskin eläkkeisiin, niiden tasoon, niiden kertymisprosentteihin, eläköitymisikään, kaikki näihin juttuihin, niin näitä asioita ei huomioida. No, ikäihmisten köyhtymisestä kertoo myöskin se, että viimeisen vuoden aika on yli 65-vuotiaiden ihmisten keskuudessa luottohäiriötiedot lisääntyneet 14%. No joku sanoi, että tahallaan menevät sinne ja mitäs menevät pelaamaan kauppoihin näitä yksikätisiä ja niin poispäin. Mutta ei se ole siitä kysymys. Vaan kyllä siellä on ihan kysymys oikeasti se, että ihmisten käteen tulevat tulot on nykyään niin pienet, että jos sulla hajoaa silmälasit tai halkee proteesit tai pesukone menee rikki tai jääkaappi hajoaa, niin et sä yksinkertaisesti pysty semmoisiin monien satojen, jopa silmälasit, tuhansien eurojen moniteholasit ja erikoislasit, niin se on 2-3 tonnia jopa korkeimmillaan, kun ne maksaa edelleenkin. Ei niitä pysty hankkimaan, jonka jälkeen saa täysin avulta, jos sulla apuväline tämmöinen menee. Tai joku pesukone tai muu hajoaa. Elikkä näitä pikaluottoja on ihmiset joutuneet sen tähden ottamaan, että ei pysty säästämään siitä normaalia eläkkeestään yhtään sinne sivuun sitä varten, että kun tulee katastrofi, niin käytänpä siitä sen rahaa. Niin tänä päivänä OECD-maiden eläkeläisistä suomalaiset auttaa eniten omien lastensa perheitä. Lasten perheiden on sitten asumisvelkoja tai lasten harrastuksia tai sairauskuluja, mitä vaan. Ja eikä ole vanhuksille enää varaa palveluseteleiden käyttöön, koska niiden omavastuuosuudet on niin suuriksi tulleet. Itsemääräämisoikeus alkaa olla jo kyseenalaista. Ei kysytä enää välttämättä vanhukselta, että mikä sopii, vaan nyt todetaan, että meillä ei ole muuhun mahdollisuutta, että nyt teidän asianne hoituu näin. Asumistuen poisto koskee 100 000 eläkeläistä, yli 40 000 ihmistä elää takuueläkkeen kanssa, joka on se 750. Ja kun tämä eläkeikäisten ihmisten asumistuki poistuu ja pudotaan sinne yleisen asumistuen puolelle, niin siellä säätää tätä asumistukea sitten jo kuntakohtainen päätös, mikä on hyväksytty vuokran yläraja. Esimerkiksi Turun kohdalla se on 411 euroa, eli jos sulla on vuosikymmeniä olet asunut perheen kanssa ja kasvattanut lapset jossain semmoisessa asunnossa, että on tilaa vähän enemmän vielä jäljellä, voi olla, että on vuokra 700 euroakin. Ei ollenkaan harvinaista, että täällä seudulla kans niin kuin
varmasti pääkaupunkiseudun asumiskustannukset tietää. Niin se 400 sinne 700, niin se on ensin maksettava oma vastuu kokonaan ja sen jälkeen siitä tästä jäljellä olevasta vuokrakaton alla olevasta summasta, niin siitä lasketaan se asumistuki. Ja tähän liittyen on nyt jo moni ennen tätä viimeistä heikennystä niin todennut niin, että käteen jää semmoinen 300-500 € elämiseen. Mutta nyt näitte varmaan semmoisen uutisen Lööpin lehdessä pari viikkoa aikaa. Se oli heti aika pian sen jälkeen, kun me oltiin oltu viemässä se tämä adressi, että hallitus antaakin eläkeläisille nyt jokaisella 60 €. Sitä ennen oli kerrottu, että 60 miljoonaa annetaan takaisin, mutta nämä informaatiot muuttuu joka viikko. Tarkoittaa sitä, että kun alun perin sanottiin, että leikataan 123 miljoonaa, sitten siellä todettiinkin, että siihen liittyy niin paljon semmoisia asioita, jotka tulee takaisin yhteiskunnan maksettavaksi, että säästö on vain 90 miljoonaa. Nyt kun siitä otettiin uudestaan pois 60 miljoonaa, niin sinne jää niin kuin vain 30 miljoonaa. Ja kun tähän kohtaan liitettiin se, että tulee leikkaus enintään 60 € per hengeltä, niin kun nämä asiat lasketaan yhteen ja vähennetään ja niin poispäin, niin se tekee semmoisen 86 miljoonaa, minkä kaupunki, vai siis valtio, vähentää näistä eläkeläisten asumistukirahoista kaiken kaikkiaan, kun lähdetään siitä, että eläkeläisten, pientulosten eläkeläisten määrä on esimerkiksi se 40 000. Ja kun siellä sanottiin, että keskimääräinen asumistuki sen jälkeen on 43 €. Joillain se voi olla 10, joillain se voi olla 150 €, mutta keskimäärin kuulemma siitä koko määrästä se on 43 €. Ja tämä noin 40 000 kertaa. Eli se on pelkkää huijaus ne valtion hallituksen tiedoksiannot ja nämä, mitä on esitetty. Viimitteksi ihan lyhkäisesti katsotaan, mitä pitäisi tehdä vastalääkkeeksi. Suurella rintamalla meidän täytyy taistella näitä heikennyksiä vastaan, niin kuin Maija sanoi, että joukkovoima on yksi äärettömän iso ja osoittanut voimansa tänä vuonna. Siinä on menty näiden asioiden kanssa asiat edellä ja on koottu voimia kaiken ikäisiä ja erilaisista yhteiskunnallisista ryhmistä ja puoluepolitiikan poliittisten rajojen ylittäjä ja niin poispäin. Tänä päivänä kanssakäyminen ja vertaistuki on hyvin tärkeää, koska yksi jääminen on kaikkein pahin ja jos jää yksin, niin silloin ei jaksa enää tulla puolustamaan näitä oikeuksia. Mä tutustusin tässä vasta pari viikkoa takaperin yhteen itse asiassa omaiseen, joka yllättää 85-vuotiaana, oli hyvin sipsakka ja reipas, kun hän tuli kahville mun siskon tykö. Ja hän sanoi, että hänellä on aina ollut sellainen periaate, että niin kauan kun pääsee sänkystä ulos, täytyy mennä aina ovesta ulos. Ja musta oli hirveän hyvä, että kun sängystä ylös, niin ovesta ulos. Että yhtään päivää sata tai paistaa ei saa olla neljäsenäiset. Aina täytyy mennä edes siihen lähikauppaan. Tai aina täytyy joku pieni kortteli kieltä. No, hän on onnistunut siinä kohtaa. Yksi tärkeä asia on tämä mielenterveyden masennuksen ja surutyön leimaama vanhuus, mikä on hyvin monen kohdalla tosiasia. Silloin kun mieli järkkyy, tulee erilaisista elämäntilanteista johtuen masennuksia, tulee surutyötä, puolisomenetykset, kaikki nämä tämmöiset, joku joutuu hautaamaan lapsensa tai lapsenlapsensa. Ne on niitä tilanteita, mitkä saattaa järkyttää ikäihmisen elämän kokonaan pois raiteilta ja silloin kuoriutuu tai niin kuin vetäytyy kokonaan sisään. Siinä vaiheessa ei ole minkäänlaista häpeää sen suhteen, että pyytää terveyskeskuslääkärit lähetettä ammattiauttajan tyköön. Pitäkää tämän mielessä ja kertokaa ystäville ja tuttaville, jos tiedätte, että jollain on sellainen tilanne, että nyt tämä ihminen on johonkin hävinnyt eikä näy missään enää. Mielenterveysongelmiin lakisääteisesti kuntien terveysasemiin kuuluu vastata. Ja ikäihmisillä on ihan omat oikeutensa niihin pääsyyn myöskin. Ja mitä pikemmin siihen lähtee hakemaan tai joku ohjaa sen avun piiriin, niin sitä pikemmin se toimintakyky palautuu.
Ja sitä se tulee sille ihmiselle helpommin, se tulee yhteiskunnalle helpommin. Tämä on sellainen asia, mitä monta kertaa niin kuin, ihmiset ei uskalla puhua, eikä sanoa, eikä tunnustaa. Ja tänä päivä yksi syy niiden itsemurhien tekemisenkin liittyy siihen, että on sitä masennusta ja erilaisia suruja ja muita asioita, jotka on. Ja lopputuloksena täytyy ajatella, että meidän maa on rikkaampi kuin koskaan. Täältä menee miljardeja joka vuosi veroparatiiseihin. Ne on niitä rahoja, jotka pitäisi tulla valtion budjettiin verotuloina, joiden kautta pitäisi myöskin pystyä rahoittamaan kuntien toiminnat. Pitäisi olla kunnilla oikeus pääomatulojen verottamiseen. Kaikki nämä ratkaisut on semmoisia, taloustieteen asiantuntijat on monen kertaan laskeneet niiden kanssa, jos toimittaisiin oikein päätöksiä tehtäisiin, niin meidän maassa ei olisi minkäänlaista hätää. Ei me olisi velkakriisissä, ei minkäänlaisessa kriisissä. Me pystyttäisiin hoitamaan ja huolehtimaan meidän vanhukset, meidän sairaat, terveydenhuolto, lapset ja myöskin maahanmuuttajat. Nyt on suurin riski se, että me pannaan köyhät vastakkain tappelemaan maahanmuuttajat ja kantaväestö ja kaupunkin ja maaseudun ihmiset ja työttömät ja työssä olevat ja niin poispäin. Siitä meidän pitää päästä eroon ja meidän pitää nähdä, että se jakolinja on siinä kohtaa, että meidän vastapuolina on se hallitus ja sen tekemät leikkaukset, eikä niin, että me taistellaan niin kuin toisiamme vastaan. Kiitos. Oli paras luento, mitä mä oon kuullut.